tuossa mä vaihdan ton näytteksen ja muistit. Sivupellen avaaminen vielä onnistuu, sen on tehnyt ennenkin monta kertaa, mutta koskaan en ole vaihtanut osia omaan tietokoneeseen. Kaveri auttoi mua löytämään osat. Ja tässä on, mulla oli ongelmia jo saada pelkästään työkalupakki auki. Yritin avata sitä väärästä päästä. Eli työkalut esiin ja sitten pällistelemään, että mikä pää, ja pääsin heti työntekoon. Sen verran kaveri oli neuvonut, että mitkä ruuvit pitää suunnilleen irrottaa, mutta mä en tiennyt, että tuolla on toisellakin puolella ruuvi. Eli yritin tässä vaiheessa jo irrottaa tuota näytteestä ja painoin klipsin rikki ja sitten hämmästelin, että mitäs pitää tehdä, ja tajusin, että täällä on toinen ruuvi toisella puolella ja se ei lähtenyt silloinkaan vielä irti. Ja sitten tajusin tuossa, että se menee väärä, tai toinen ruuvi meissä, eli ettei käynytkään toi pää, mikä tuossa oli kiinni. Onneksi mulla oli ruuvi meissä, eli noin, nyt ollaan jo vähän pidemmällä ja tässä mä aikani yritin irrotella sitä, mutta ei se oikein meinannut lähteä irti, mutta sitten mä vaan tajusin, että mä oon vaan tarpeeksi yrittänyt. Ei kun niin, siinä oli vielä nämä kaksi kiinni pitävää ruuvia. Sen jälkeen se lähti ja aika kivasti irti ja toi vanha näyttisi ja pääsin heti uuden näyttiksen kimppuun ja fiilistelemään sitä. Tässä vaan kävi tossa, kun unboxisin näyttistä, niin sieltä tippui yksi osa tuonne koneen sisään, niin se piti kaivaa pois, mutta sitten aika sutjakkaasti sain pienen varovaisuuden ja epäröinnin kerran sujautettua. Mulla oli vähän epäilys, että mahtaako se olla edes oikein kokonaan näyttissä, että sopiiko se edes koneeseen, mutta kyllä se sitten sinne sujahti vaan, kun laitto sen sinne, niin se meni oikein mukavasti sinne ja sitä oli tää kiinnitys, eli käänteisessä järjestyksessä kaikki mitä tehtiin tuossa purkaessa, niin se oli aika suora viivasta. Mut sitä mulla oli kans noin muistit, mä päädyin tällä kertaa sellaiseen ratkaisuun, se oli kyllä tyhmä ratkaisu, mä kadun sitä jo nyt, että olisi pitänyt hankkia kaksi semmoista 16 gigasta, mutta mä hankin vaan yhden. Ja kun mulla oli 24 gigasta sitä ennen. Ja tässä mä yritin niin kauan saada
Mä luulen, että molemmilla puolella on klipsit ja mä vaan yritin ja yritin saada ton näytöksen puolen klipsiä auki, mutta mä en... Ja mä käytin kaikki keinot ja kaikki semmosetkin keinot, mitkä ei ehkä ole hyväksyttäviä. Eli ruuvarilla yritin työntää ja vääntää ja kääntää ja se ei vaan lähtenyt. Ja mä rikoin peukalonkin siinä ja käsikin kramppas ja mä käytin siihen ihan hirveästi. Siis tää on nopeutettu ja tästä on leikattu suuri osa poiskin, että mä vaan niinku turhaa kulutin energiaa ja mä luulin, että mä joudun ottamaan ton näytöksen irti kokonaan, että mä saan ne auki. Mut sit mä tajusin, että eihän siinä olekaan klipsejä. Et mä vaan nostin ne. Mä en ole edes kunnolla kokeillut ottaa niitä muisteja pois, vaan vängännyt tuon klipsin kanssa. Ties miten pitkään. Mut sit se olikin suoraviivasta. Elikkä tossa oli vaan viimeinen tarkistus, että kaikki on kiinni ja sivupelti kiinni ja katsoin tietysti, että sivupelti tulee oikein päin ja ruuvit, totta kai ruuvasin, tässä sitä ei näy, mutta olen jännittynyt, että mahtaako tämä toimia ja hetken olin huolissaan, kun sen kesti tavallista kauemmin tuossa käynnistyksessä, että yleensä toi ruutu reagoi heti kun kone laittaa päälle, mutta tällä kertaa se jäi jumittaa ja vähän pidemmäksi aikaa, mutta huokasin helpotuksesta, kun tuli toi Asuksen logo ja Windows käynnistyi ja siinä heti saman tien oli sitten ajureiden päivitys ja ajureiden päivitys edessä ja rasitustesti eli pelaamaan.